joskus nuoruudessa. Ja tämän viikon vieraana on Lauri Tähkä. Lauri on erittäin miellyttävä artisti Pirjon mielestä. Pirjo on käynyt Lauri äänestämässä Iskelmän listalle. Ja tosiaan kahta Pirjo kannattaa olla kuulolla, kun Late kertoo ensimmäisestä oikeasta duunistaan. Ahaa, totta pitää olla kuulolla, ilman muuta. Mitä Pirjo sä oot tehnyt ihan ekana duunina joskus? Mä oon ollut lastenhoitajana. Ihan kauan sitten, niin kyllä oli sitä lastenhoitahommia, että lähdin siihen niin. Tai kun mä oon haavannut siellä. Mahtavaa! Oletko sillä siellä edelleen? No ja hommissa oli kyllä edelleen, että kyllä se sitten jäi sitten se hoitajan rooli päälle, että Se on niinku sitä toria vastapäätä. Toria vastapäätä. Joo.